No niin, se oli siis Kotiteollisuus uudella videollaan. Ian Kaikkinen, tänne on sillä aikaa eksynyt kaksi taiteilijaa. Siis se on Ian Kakkinen oikeesti. Ai jaa, selvä. Siinä levykannassa on virhe, siinä on tullut i-kirjan Anyway, tänne on eksynyt kaksi taiteilijaa, eli Jouni ja Tuomas. Hyvää iltaa. No, terve. Jouni, vieläkö ääni kestää yhden keikan tänään? Niin, pitäisi vielä Tavastella käydä ja kestää. Totta kai kestää. Hyvä näin. Aloitetaan tuosta äsken nähdystä videosta. Mistä tuli idea näin dramaattiseen videoon? Me otettiin kerrankin tehdä niin, että me ollaan noita kainalopieruvideoita tehty aika paljon. Sitten jengi varmaan odottaa, että nyt niillä on varmaan taas seuraava video, niin siinä on jotain hassua ja hauskaa ja tällaista meininkiä. Ja sitten, kun ruvettiin sitä suunnittelemaan, niin sitten tuli semmoinen ajatus siinä jossain vaiheessa, että hei, tehdään semmoinen ultra, super, hyper vakava video kerrankin. Ja sitten me tehtiin semmoinen. Siitä se lähti. Ja totta kai jos puhutaan vakavista aiheista, niin silloin pitää olla hautajaiset ja meillä on omat, niin sehän toimii aina. Siitä ei oikein voi parnata. Olin näkevinäni Hanna Pakarisen teidän videolla, olenko aivan väärässä? Totta kai. Miten Hanna suostui teidän mukaan? Siis Hanna lähti heti, siinä kato kun me ollaan sydänystäviä, itse asiassa me ollaan rakastavaisia, niin no joo. Mutta se, että Lappeenrannan tyttö, ajateltiin, että otetaan matkaa ja sehän lähti. Se on hullu. Onko tämä Kaihola-osasto ihan suosiolla jätetty nyt vähemmällä sitten tulevilla videoilla? No sitä ei voi vielä tietää. Että kyllä meillä on suunniteltu seuraava video, mikä varmaan tuossa alkuvuodesta kuvataan ja se on kyllä myös äärimmäisen vakava henkinen, mutta niin me luulen, että ehkä se tulevaisuudessa vielä toi oman käden ilot palaa näihin videoaiheisiin. Loistavaa. Mennään tähän hetkeen. Miltä nyt tuntuu tällaisen live-pläjäyksen jälkeen? Vähän semmoinen epätodellinen olo, kun kuvataan ja on tällaista meininkiä. Keikka tähän aikaan, eli kello 7, mikä tietysti pitäisi olla meille ihan otollinen aika, mutta niin silti tuntuu hirveän aikaiselta. Niin vähän semmoinen epätodellinen, me en oikein tiedä. Miltä sinusta, Tuomas, tuntuu? Ihan yhtä epätodelliselta, mutta tuo se mikä sinulla on siellä, niin se helpotti asiaa vähän. Hei, viime viikolla aloititte taas keikkatauon jälkeen. Miten se nyt on lähtenyt sujumaan? Myrskyn jälkeen on puutasää. Helvet hyvin lähti. Se, että niin alku oli tosi vaikea, niin kuin se aina on, mutta niin soiton puoleen se ei ollut nyt vaikea. Jotenkin me ollaan aika hyvässä tollasessa, vittu ei saisi kehua itseensä. Me ollaan nyt aika kovassa kunnossa tai jotain. Mutta ehkä se voi kyllä johtua siitäkin, että on niin innoissaan vaan siitä, että pääsee pitkästä aikaa soittelemaan ja sitten poikien kanssa römyämään, niin sehän on niin kuin, se vaan niin kuin tuntuu jotenkin niin kivalle, ettei tajua edes tekemiään virheitä. Tätä on vähän, se pitäisi kysyä meidän miksaajilta tai tällaisilta ihmisiltä, että miltä me kuulostetaan tällä hetkellä. Kysytään sitten ensi kerralla. Kiitos, Timo. Oliko se Timo? Oli. Noniin. Hei, eilen 1 keikka ja tänään 2 alkaako pikkuhiljaa olla tarpeeksi yhdelle viikonlopulla? Ei. Siis me ollaan oikeasti nyt niin pirteitä ja iloisia, että me jaksetaan työntää. Miltä nyt tuntuu soittaa Helsingissä? Te olette joskus hehkuttanut, että täällä on aina mukava soittaa. Onko se vielä niin? Nyt vastaa Tuomas. Vastaa siihen muutama 2 tai 3 kysymykseen ainakin. Me huilaa vähän aikaa joku. On suu pakko nyt. No mikä ettei? Mitä sinä kysyt? Helsingistä. Tippuuko vielä täällä soittaminen? Itse asiassa tippuu. Eilen oli just pojille kehu, että oli kyllä paras keikka, mitä on koskaan heidän kanssaan tehnyt eilen Tavastialla. Ja niin kuin toisiksi paras, mitä on heidän kanssaan tehnyt, oli 1,5 vuotta sitten myöskin Tavastialla. Kyllä joku taika on. Ensimmäiset 3 keikkaa, mitä tehtiin, niin oli ainakin minun osalta ihan kauheata spedeilyä, että ei se tullut yhtään mitään, mutta nyt niin tällä viikolla on lähtenyt ihan uuteen liittoon. Mitäs tällainen vaikuttaa, kun täällä esimerkiksi on pelkästään teidän faneja eikä mitään ylimääräisiä hinaajia fanittamassa, niin vaikuttaako se teidän soittoon jollain tavalla?
Lämmittäähän se kovasti. Niin. Onko tällä kiertueella nyt sitten odotettavissa vielä tätä nakuilua Enkoressa, niin kuin joskus aikaisemmin? Vähän minun hävetti sillä Seinäjoella, kun siis joku sanoi, että jos otat paidan pois ja kaikki pois, niin myökin otetaan. Ja sitten koko jengi kävi huutaa niin kuin nössö. Ei mulla riitä pokka tuolla, se minä on ollut vielä tarpeeksi kauan teidän mukana. Se, että on sinut oman ruumiisi kanssa. Me ollaan muut, niin kyllä me mieluusti esiteltäisiin meidän lihan iloja. Mutta ei tätä vielä voi tietää. Katsotaan nyt. Se vähän riippuu aina. Se on semmoinen hetken laulu. Eli me vaan heittäytään tilanteeseen. Ja sitä ei voi ikinä ennustaa, että tuleeko semmoista koskaan enää. Nyt sä olit Jouni ton mikin vähän väärää aikaa, koska olin juuri osoittamassa Tuomakselle vielä yhden kysymyksen. Sille. Anna. Ole hyvä. En minä annakaan. Minä haluan jutella tähän nyt paljon. Voin mä sultakin kysyä tämän. Tuomas, kuinka kauan tämä teidän kuheruskuukautenne tulee vielä kestämään? Mikä kohelluskuukausi? Nimenomaan. Miten pitkä tää kestää? Siis me en pääse ihan kaikille keikoille nyt, mutta onnekin tuonne joulukuun puoliväliin asti niin roikun messissä. Tänäänkin vielä tuossa ihan kalkkiviivalla vaihdettiin vähän settilistaa, millä perusteella nämä biisit valitaan. Sinkkosen periaatteella. Eli ei millään. Nimenomaan. Mennään teidän uuteen levyyn. Minkälaisen työn ja tuskan takana tämä nyt sitten oli? Tässä ei ollut minkäännäköistä työtä ja tuskaa. No hitto. Niin, sehän kuulostaa hyvä. Niin rento, hyvä meininki, semmoinen kesäloman vietto ja kaikki sellaisia, tietysti aurinko mollottaa ja grillaillaan makkara ja tätä osastoa, niin ei sitä nyt milteikään voi työksi kutsua. Noista uusista biiseistä ja kumminkaan oikein huomaa, että se on kesällä tehty, ne on aika synkkiä. No joo, siis sävellystyö. Onko tämä vähän väärä termi, kun puhutaan meemusasta? Ne biisit on tehty me aloitin vuosi sitten ja lopetin joskus kesällä. Eli siinä ajassa niitä on se, mitä mie tein, niin tein siinä ajassa ja sitten poikien kanssa säädettiin loput, miten tätä nyt selittäisi? Silloin kun me on yksinään, niin me on hirveän vakava ihminen ja sitten kun me on poikien kanssa, sitten me on kainaloperuihminen. Niin sen takia meidän biisit saattaa olla vähän vakavia, mutta sitten niitä ei kuitenkaan esitetä vakavasti. Selvä. Teillä oli tuollainen korpihotellimainen ratkaisu tähän levyn tekoon, mistä tämä lähti tämä idea. Ja miten se toimi? Hongisto oli sitä mieltä, että hän tietää nyt muuten ihan vitun hyvän äänityspaikan. Lähdetään tänne. Sitten se laitteli jotain sähköposteja, valokuvia silleen, että tämän näköinen mesta, käykää kattoo. Ja me oltiin tietysti ihan tulessa, että totta kai lähdetään. Tuo näyttää ihan vitun hyvälle. Ja sitten se oli kaukana kaikesta, paitsi Venäjästä. No siellä ei käyty kyllä. Mutta se, että se ajatus siitä, että saa olla rauhassa jossain ihan muualla eikä tarvitse miettiä mitään. Niin kuin sellaisia, ei ole mitään sosiaalisia velvoitteita eikä perheasioita eikä tällaisia mielessä, että kun mennään poikien kanssa askartelemaan, niin sitten askarellaan siellä. Tämä oli se ajatus. Ja sitten kun se oli niin hieno paikka, niin mikäs siinä? Sulla oli aika monta biisiä, noin 40 muistaakseni tälle uudelle levylle. Tullaanko näitä julkaisemaan jossain muodossa vissiin yhtenäistä? Eikö ne on ihan paskaa. Yhtenäistä olette soittaneet jo keikoillakin. Joo, mutta siis kaikki, me äänitettiin 14 loppupeleissä. Ja levyllä on siis 11, eli 3 lojuu tuolla jossain. Mutta se, että kaikki ne muut, mitä mie teen, niin ne on sellaista paskaa, että ei niitä voi ikinä julkaista missään.